Se on Joakim Zeniukselta morjesta. Tänään mä näytän, miten Agent Copilotin Auto Assist oikeasti tehostaa Aspan työtä ja kaiken lisäksi tekee siitä heille paljon mukavampaa. Se nojaa teidän omaan knowledge-baseen sekä proseduureihin. Proseduuri on tämmönen luonnollisella kielellä kirjoitettu toimintaohje, joka osaa hoitaa jonkun tietyn asian. Sillä pystytään tekemään monimutkaisempiakin työnkulkuja. Esimerkiksi voidaan hakea kesken tiketin jostain toista järjestelmästä tietoa. Katsotaan, miltä tää näyttää. Eli mulla on nyt tässä ruutu jaettuna kahtia. Oikealla on chatti, jossa mä esitän asiakasta, ja vasemmalla on tämä Zendeskin tikettinäkymä, jossa mä taas on asiakaspalvelija. Eli nähdään sama juttu nyt sitten molemmista päistä yhtä aikaa. Asiakas on jo halunnut päästä puhumaan ihmiselle, ja nyt se kirjoittaa chattiin. Moi. Lähetetään viesti, jonka jälkeen siirrytään tänne vasemmalle puolelle. Pienen hetken päästä sieltä se autoassisti heräilee. Se on tunnistanut nyt, mistä on kyse, ja ottaa mulle ensimmäistä vastausta, joka on pahoittelu ja kysymys varausnumerosta. Mä hyväksyn tuon tuolta ja lähetän, jonka jälkeen siirryn taas tänne loppuasiakkaan näkymään ja annan sen varausnumeron 3.8.2026. Sen jälkeen lähetään tuo viesti, jonka jälkeen tulee autoassistin seuraava askel. Nyt se kysyy multa hyväksynnä, voiko se hakea lennon tiedot, varauksen tiedot tuolta meidän varausjärjestelmästä. Mä painan tuosta hyväksyntää, jonka jälkeen se hakee ne tiedot. Ja sieltä tuli tiedot, eli mikä lento on kyseessä, minkä takia se on peruttu ja ollaanko sitä oikeutettu korvauksiin. Voidaan hyväksyä toi tosta, jonka jälkeen tulee seuraavat ohjeet tuohon hyppää. Eli mä voin klikata tästä auki seuraavan vaiheen, eli nämä on sisäiset ohjeet. Nämä ei mene asiakkaalle ollenkaan näkyviin, vaan nämä on pelkästään asiakaspalvelijan ohjeet. Eli tässä me nähdään, että kun on lähettänyt vastauksia asiakkaalle, niin avataan korvausjärjestelmä ja kirjataan korvaus. Ja nyt jos korvaus olisi ollut yli 400 €, niin sitten olisi pitänyt hakea tiimivetäjän hyväksyntä, mutta nyt ei ollut yli 400 €, joten voidaan klikata siitä vaikka complete. Ja tälle demolentoyhtiölle varmasti tulee tosi paljonkin tämmöisiä samantyylisiä tikettejä, joissa on aina samantyylinen prosessi, niin kuin tässä nytkin on. Jossa sitten asiakaspalvelija on paljon mukavampaa hoitaa tämä muutamalla klikkauksella kuin silleen, että se tekisi kaikki nämä uudelleen manuaalisesti. Mutta mennään katsomaan, että mitä sä pystyt tekemään tämmöisen. Mennään tuonne vasemmalle, sieltä aletaan valikkoja, klikataan Knowledge auki. Ja oikeastaan yläkulmasta painetaan tuolta Add ja täältä uusi proseduuri. Ja nimetään tämä sen mukaan, missä tästä on kyse. Eli nyt ollaan kyseessä peruutetun. Voidaan tähän liittää valmiiksi kirjoitettu proseduurin, teidän ei tarvitse katsoa, kun mä kirjoitan. Eli tässä nähdään, käytetään tämä aina, kun asiakas kysyy korvausta peruutetusta lennosta. Ensimmäinen ohje on pahoitella tilannetta ja kysyä varausnumero. Sen jälkeen haetaan varauksen tiedot, jotka mä saan lisäämällä siihen kauttaviivan, josta tähän voidaan lisätä erilaisia juttuja. Eli esimerkiksi makroja tai toisia artikkeleita tai sitten actioneita. Ja mä lisään tähän varauksen tiedot actionin, joka hakee sitten rajapinnasta tietoa. Tästä mä klikkaamalla myös voi valita, että tarvitaanko me siihen sen asiakaspalvelijan hyväksyntä vai saako se hakea se ilman lupaa taustalla. Ja mulla siinä oli se Agent Abroad Action, eli sen täytyy kysyä lupa siitä. Ja ton actionin mä oon rakentanut etukäteen, eli siinä on ihan perusrajapintakutsu, joka hakee tietoja toista järjestelmästä tuolla asiakkaan varausnumerolla, minkä se antaa. Ja kolmas vaihe on tämä ehto, milloin sitä korvausta maksetaan ja milloin ei. Ja tiettyjä syitä, milloin sitä ei makseta. Sitten neljäs kohta, eli esitä alla olevat ohjeet agentille. Siinä ei ole vielä mitään ohjeita, joten lisätään ne. Mennään tonne ylänurkkaan ja sieltä saadaan klikattua Insert Instruction for Agent. Eli se tekee tämmöisen oman lohkon keskellä tätä proseduuria. Tänne mä kirjoitan semmoisia asioita, jotka ei mene sinne asiakkaalle, että ne on tämmöisiä sisäisiä työohjeita. Eli kun olet lähettänyt vastauksia asiakkaalle, avaa korvausjärjestelmä ja kirjaa korvaus, varausnumero, summa, sun muuta. Tänne ei kannata kirjoittaa mitään, mitä se kone osaa jo tehdä. Eli toi korvaussääntö, kohta 3, on tuossa proseduurin leipätekstin puolessa. Eli tänne Instruction for Agent-lohkoon tulee vaan se, mitä se ihminen tekee käsin esimerkiksi toisessa järjestelmässä. Tässä me ei sitä pystytä tekemään vaikka rajapinnan kautta, niin sitten me halutaan, että se asiakaspalvelija tekee sen manuaalisesti siellä, niin tässä on sille ohjeet, jonka jälkeen se pystyy kuittata sen siitä tehdyksi, ja sitten se jatkuu siitä se proseduuri. Sen jälkeen on vielä 5. vaihe,
Eli kun agentti on kuitenkin ohjeet tehdyksi, vahvistaa asiakkaalle, että maksetaan 14 vuorokauden kuluessa. Sen jälkeen täältä oikealta alhaalta ei jätetä luonnokseksi, vaan tuosta Save Draftin vierestä painetaan Publish, ja nyt siitä me saadaan se käyttöön. Ja vielä yksi juttu, eli se pelkkä proseduurin luominen ei riitä. Se autoassist ei osaa mennä päälle itsestään, vaan tiketissä pitää olla tietty tagi, ja se tagi on Agent Copilot Enabled, ja toi ei ole mikään semmoinen, jonka voi arvata, vaan se lukee Zendeskin omissa dokumentaatioissa. Voidaan mennä katsomaan täältä vasemmalta mun triggereitä. Eli täällä mulla on Add Tag, Agent Copilot, to New Tickets, eli tämä on nimetty selkeästi nyt, kuka tahansa tajuaa, mitä se tekee, ja siellä on conditionina, eli uusi tiketti pitää olla luotuna, ja sen jälkeen actionina se lisää siihen uuden Agent Copilot Enabled. Ja mulla tämä nyt on kaikissa tiketeissä, koska tämä on demo-instanssi, mutta sitten oikeassa ympäristössä ei ehkä ole fiksua. Eli kannattaa aloittaa yhdestä ryhmästä tai yhdestä aihealueesta, vaikka pelkät laskutustiketit tai yhden testitiimin tiketit, jotka on innokkaita testaamaan näitä Copilot-proseduureja. Katsoo vasta sitten sen jälkeen, miten ne toimii, ja hioo niitä proseduureja paremmin ja laajentaa vasta sitten kaikkien käyttöön. Eli tässä koko homma tiivistettynä. Proseduuri kertoo, mitä sille asiakkaalle pitää sanoa. Agent Instruction, jolle sisällä sitten taas kertoo, että mitä manuaalisia juttuja tai ohjeita asiakasprobleeman pitää tehdä siinä taustalla, ja sitten se triggeri laittaa sen päälle. Ei mulla muuta. Nähdään taas seuraavan demon parissa. Se on moro!